Pablo Picasso sanoi joskus muinoin, että kaikki lapset on taiteilijoita ja usein kuulee sanottavan myöskin, että lapset syntyvät tutkijoiksi. Ja nyt meillä on tässä käsillä olevassa kirjassa sopivasti nyt sitten taidetta ja tiedettä samoissa kansissa. Tero Mielonen, Mari Ahokoivu, teidän kirja Maailman tutkijat ei aivan ennättänyt nyt näille kirjamessuille, mutta tämä kirja ilmestyy vielä tämän vuoden marraskuussa. Nyt me asutaan kaikki eri paikkakunnilla ja jopa eri maissa, mutta tämän johdosta me sitten päätettiin tehdä tämä haastattelu videoitse. Ja jos te kerrotte tähän alkuun, että keitä te olette, aloitetaan Mari vaikka sinusta. Joo, moi, mä olen Ahokoivun Mari. Mä oon kuvittaja ja sarjakuvataiteilija. Asun tällä hetkellä Kööpenhaminassa, olen Oulusta kotoisin kylläkin, ja mut tunnetaan ehkä parhaiten sarjakuvapuolella Oksi-sarjakuvasta, joka ilmestyi 2018, ja lastenkirjapuolella ehkä Ihme Ilmat, Laura Ertimon kirjoittama kirja, minkä kuvitin tuossa 2019, kun se nyt ilmestyi, niin ne on ehkä semmoiset, mistä mut saattaa tunnistaa parhaiten, vaikkakin niissä kummassakin on ihan erilaiset kuvitustyylit, mitä tässä kirjassa on. Hyvä. Joo, entäs Tero? No hei vaan, minä olen Mielisen Tero, toimin tutkijana Ilmatieteen laitoksella. Ja päivisin tein tämmöistä ilmastomallinnusta, satelliittidatan puljausta ja sitten iltaisin olen koettanut siipiäni niin myös niin tällainen kaunokirjallisuuden parissa, että miltä Otsonipäiväkirjat sarjakuva ilmestyi silloin jokunen vuosi sitten, ja nyt on sitten tämä lastenkirja tällä niin toisena. Ja sitten on myös jotain sarjakuvan novelleja kirjoitellut. Hyvä. Joo, ja todella nyt Maailman tutkijat on siis suunnattu lapsille, eikö niin? Mikä tässä on kohderyhmä? Oliko se peräti 5-vuotiaille? Oliko se joku 5-7? Me on vähän huono näiden. Niin, tämä on vähän silleen, että mä aina luotan, että se kustantaja niinku hoitaa sen, sit niinku sen tarkan ikämääritelmän, koska mun mielestä ainakin niinku tälleen myös itse, vaikka mulla ei lapsia ole, niin mä silti olen aika iso lastenkirjakuvittaja, niin mä en niinku näe niissä silleen kauheasti ikärajoja, mutta kyllä me niinku koitettiin saada tässä semmoinen, mikä olisi, niinku, että se on mahdollista lukea lasten kanssa, jotka ehkä osaa lukea vielä itse, ja että on ihan niinku satukirjana, mutta sit siinä on myös paljon semmoista tietoa, mikä sit kiinnostaa varmasti myös niinku vanhempana, ja sitten kun itsekin pystyy lukemaan. Eli tämä on nyt lapsille suunnattu kirja tutkijoista. Minkä tyyppinen, mitä se ikään kuin, minkälaisille lapsille tämä on, niin kuin, ei iän puolesta, mutta niin kuin sen kiinnostuksen kohteen näin. Mikä tässä on tavallaan se juju? Miksi nuorille lapsille kannattaa kertoa tutkijoista? No, niin miksipä ei? Eikö kaikki lapset ole uteliaita, niin eikö se silleen, tai mikä tavallaan oma motivaatio oli siinä, että nythän on paljon kirjoja näistä ammateista, on poliisista, palomiehistä, lääkäreistä ja muusta. Ja sitten tuli mieleen, että no, tutkijathan tekee aika niin kuin moninaisia asioita, tai tutkii monenlaisia asioita, niin sitten että siitäkin ehkä saisi jo kirjan esitellä, että näissäkin hommissa pääsee tekemään kaikenlaista, ja etenkin se, että sitten miten lapsena tykkää tehdä, niin usein sitten tutkijanakin pääsee tekemään. Tai jos lapsena kiinnostunut tietystä asiasta, niin sitä voi sen parissa työskennellä ihan ja tutkia vain sitä lisää. Tässä kirjassa on hei myöskin, kun katsellaan tätä kuvitusta tässä, esimerkiksi tässä ensimmäisellä sivulla on todella monen näköisiä ihmisiä, niin mä saan tästä saa sen fiiliksen, että teillä on ollut ehkä osittain tarkoituksenakin se ikään kuin, että tutkijat eivät ole vain tietynlaisia ihmisiä, vaan he voi olla ikään kuin tosi monella, he eivät ole vain tutkijoita, vaan heillä on monenlaisia erilaisia taustoja ja kiinnostuksen kohteita muuten ja näin. Joo, nimenomaan. Semmoinen, varsinkin mulla kuvitus, kun tein kuvituksia, niin se oli, tai no se on aina tietysti mulla kaikissa kuvituksissa mukana, mutta se, että mä toivon, että niinku mahdollisimman moni lapsi löytää itsensä sieltä kirjasta. Ja myöskin se, että sit sä niinku myös näet sen, että sit ei tuu semmoista
ajatusta, että tutkija esim. On niinku tietyn näköinen tai tietynlainen, mikä saattaa tulla ehkä joskus sit, niinku kaikissa ammateissa. Meillä on ne stereotypiat, minkä näköinen kukakin on missäkin ammatissa. Niin sitten me haluttiin vähän sitä myös rikkoa siinä ja tuoda se myös silleen lähelle lapsia ja lukijoita, että se on, näkyy kaikki siellä, koska kenessä tahansa voi tulla tutkija. Aivan. Mistä tämä kirjan idea sai niin kun alkuunsa? Miten se lähti liikkeelle ja miten just te päädyitte tekemään yhteistyötä? No idea siis tuli oikeastaan, kun omalle lapselle luin lastenkirjoja. Näin, tai semmoinen, että ehkä näistäkin asioista voisi puhua. Ja sitten Marin kanssa viestiteltiin jostain muusta asiasta ja sitten tuli puhetta, että onko mitään kirjaideoita. Niin sitten heitin tämä idea ja Mari sitä innostui ja sitten käytiin työstämään, että saisiko siitä jotain niin kuin käyttökelpoista aikaiseksi. Joo, ja mä tosiaan etin semmoista, tai kaipasin vähän semmoista uutta projektia, missä mä voisin kokeilla vähän uutta kuvitustyyliä ja vähän uutta lähestymistapaa lastenkirjan tekemiseen. Niin sit se oli just hyvin nappiin siihen kohtaan mulle myös. Mari, jutellaan vähän tästä kuvituksesta lisää. Sä sanoit, että sä halusit jotain uutta tekniikkaa ja tälleen kokeilla. Kerro vähän näistä kuvituksesta, että mikä se tekniikka oli ja miten nämä kuvien ideat kehittyivät. Joo, mä käytin tässä itse asiassa gouache-maalausta, niin kuin ihan perinteistä gouache-maalausta, mikä oli se mulle se uusi tekniikka. Ja sitten mä yhdistin sitä sit digitaaliseen piirtämiseen. Että sitten noi lopulliset kuvat on semmosia niin kuin puoleksi perinteisellä tekniikalla ja puoleksi sitten koneella viimeisteltyjä. Mutta mä halusin kokeilla vähän semmoista, niin kuin, tai mennä enemmän. Mä oon tehnyt tosi paljon digitaalista kuvitusta, ja sitten mä halusin vähän kokeilla semmoista niin kuin, perinteisempää ja semmoista niin kuin, pehmeämpää tyyliä, mikä sitten mun mielestä sopii tähän tosi hyvin. Ja sitten mä halusin noista tosiaan, silloin kun alettiin suunnittelemaan tätä, niin puhuttiin paljon tuosta, että noi niin kuin aukeamat, missä kerrotaan näiden niin kuin lasten nämä niin kuin tarinat, missä he leikkivät toisella sivulla ja sit toisella sivulla sit ovat aikuisia sit tutkimassa ja tekemässä työtään. Ja sitten mä halusin tehdä niistä semmoisen kokonaisen kuvan, missä se vähän niin kuin, että se aika muokkautuu yhdeksi kuvaksi. Sitä oli kaikkein tosi hauska tehdä ja suunnitella, että miten sen saa niin kuin yhdistymään silleen, että siitä näkee kuitenkin, että siinä on niin kuin sama henkilö lapsena ja aikuisena yhdellä aukeamalla ja yhdellä sivulla. Onko sulla jotain lempikuvia? Mä tykkään itse henkilökohtaisesti tosi paljon tästä ensimmäisestä kuvasta ja sitten myöskin viimeisestä, koska se on tämmöinen yleiskuva, missä nämä tutkijat näkyy kävelemässä kaupungilla ja sitten siinä toisessa, siinä viimeisessä kuvassa, niin sit se on melkein sama kuva, mutta sit siinä ne vilkuttaa sitten lukijoille. Ja sitä oli tosi kiva tehdä, varsinkin koska se oli yksi niitä ensimmäisiä kuvia, mitä mä tein sillä uudella tekniikalla. Mä kyllä tosi joudun tekemään se sit uusiksi, koska sit mun tyyli alkoi muuttumaan siinä vaiheessa, kun oli kirja about valmiina. Sitten mä sitä vähän sen muokkailin ja tein uusiksi jonkun verran. Mutta sitten se on tosi hauska tehdä myöskin, koska se on melkein sama kuva, mutta sitten se, että sen sai sit vähän sen niin kuin laitettua uudenlaiseksi, niin sitä oli kiva suunnitella. Täällä on myöskin tämmöinen kuva, missä meillä on mustasta aukosta piirretty, tai tehty tämmöinen ei piirretty, mutta en tiedä, onko tämä sekatekniikalla, vai onko tämä akvarelli suoraan, mutta kuitenkin voisin ajatella, että mahdollisesti et ole ihan tämän näköistä päätynyt aikaisemmin tekemään. Vähän erityyppinen kuva. Joo, tuli kyllä tosi paljon semmoisia, onneksi Tero lähetteli mulle aina semmoisia referenssikuvia, että mistä mä voin ottaa mallia. Että tässä kyllä piti aika paljon katsoa että minkälaista tekniikkaa. Ja sitten kyseltiin myös alan asiantuntijoilta vähän, että miltä nämä nyt näyttää. Onko nämä nyt vähän edes sinne päin?
Hyvä. Hei, Tero, sä voisit kertoa vähän siitä, että kun tässä on kuitenkin tässä, tässä kirjassa, niin ei ole pelkästään ikään kuin, siellä on kyllä ilmakehääkin tutkiva henkilö on, mutta ei nämä ei ole ikään kuin sun omalta alalta kaikki, eli onko nämä oikeita tutkijoita vai onko nämä ikään kuin tällaisia niin kuin monista tuntemista tutkijoista niin kuin yhdistelmiä, amalgaameja? Siis joo, nehän on kaikki ihan niin kuin tutkijat mielikuvituksen tuotetta. Ja sitten kasasin vaan sinne semmoisia asioita, mitä itteni kiinnosti, mitkä itsestä tuntui jänniltä. Ja siis sehän logiikka siitä, että mitä aloja esitellään, on vaan siitä, että mistä itse innostuu edelleen. Että onpas hienoja juttuja tehty tälläkin alalla. Niin niitä sinne sitten kasasin ja sitten vasta loppuvaiheessa itse asiassa tuli mieleen, että olisiko tämä nyt hyvä kuitenkin tarkistaa, että näissä on ihan faktat kohdalla. Ja sitten siinä vaiheessa otin yhteyttä sitten niiden alojen tutkijoihin ja kysyin, että viitittekö vilasta, että et sinne jää mitään ihan kauheita asiavirheitä. Siitä on ylpeä, että tämä oli niin kuin esitarkistettu lastenkirja. Tämä on niin kuin pieteetillä tehty, että kun paljon lukee näitä, mitä tiedekirja julkaistaan, niin sitten on kauhean kalapalikki niiden jälkeen, että tässähän taas vedetty vähän mutkia suoriksi ja muuta. Tämä olipa kiinnitin huomiota siihen, että oli todella huolella tehty tämä jälkitarkastus, että oli vertaisarvioitu lastenkirja. Ihan loistavaa. Olisiko tämä nyt siis sillä lailla, että perheen uteliaille pienimmille, niin tämä olisi nyt sitten ikään kuin ensimmäinen portti siihen, että miten ei tarvitse koskaan luopua siitä. Niin, ei tarvitse löytämisen ilosta. Niin, ei tarvi kasvaa aikuiseksi. Hyvä. Hei, kiitos tosi paljon Tero ja Mari. Ja kirja tulee tosiaan ulospainosta marraskuussa. Pitäkää silmällä. Kiitos.